Moi kaikki! Mä ajattelin nyt tehdä varustepostauksen, koska sitä on multa aika monesti pyydetty. Ja tosiaan, jos joku ei vielä tiedä, niin mä kerään kaikkia hevostarvikkeita, vaikka siinä ei ole mitään järkeä. Mutta kyllä niitä sitten tulee käytettyä joillekin hevosille joskus. No niin, aloitetaan. Tässä on siis nahkariimu. Tämä on itse tehty, jossa lukee tuollainen student-juttu, koska tää on tehty mun kepparille, joka näkyy tuolla. Näitä voisi periaatteessa käyttää jollekin settiksille, koska sillä on tosi iso pää. Siis sillä kepparilla. Nyt vaan heitän tänne. Sitten mä oon tehnyt sille myös suitset. Tässä on siihen tällainen turparemmi näin. Mutta näissä on tää meksikolainen. Ja näissä on tällaiset helmiutut. Tuolla ja tuolla. Nääkin on siis tosiaan itse tehnyt. Mutta kuolaimet on ihan kaupasta kärkkäiseltä. Tällaiset. Sitten muut suitset. Tässä on ihan oikeat suitset. Nämä on CH-suitset Hööksistä. Niin. Näissä on siis sellainen kirjailu tuolla ja sitten tuolla. Ja näissä on sitten myös nivelet. Ne on ORM:ltä. Sitten on nämä toiset suitset. Nämä on nyt niputettu, niin näitä ei nyt kovin hyvin näe, mutta kyllä te näette. Nämä on siis Eurohunterin, mutta näissä on Glen Gordonin timanttipanta, joka on ollut ratsumestareilta. Nämä suitset itse asiassa on puuilosta. Mutta sitten mä hukkasin näistä sen tämän alaturpiksen, niin tämän nyt ostin vasta uuden kärkkäiseltä tähän. Näin. Ja näissä on kolmipala oliivit ORM:ltä. Näin. Näissä on tää pehmuste siksi, koska näitä on vähän leikelty tuonne, että ne sai mahtumaan yhdelle punille. Sitten tässä on puuilosta tämmöiset karvapäitset. Ne on ponikokoiset. Sitten ORM:ltä lamisellin päitset. Nämäkin on ponikokoiset. Ja nämä on ihanan väriset. Sitten kärkkäiseltä. Mä en yhtään tiedä minkä merkkiset nämä on. Kopkokoiset. Nämä on tuosta. Sitten Viljarshopista. Nämä on HKM:n full-kokoiset. Ja sitten Hööksistä kans full-kokoiset. Ja nämä mä ostin Jussille. Ja noin pinkit mä ostin Pökölle. Sitten tuohon pinkkiin on tämä naru. Tääkin on HKM. Ja sitten noihin sinisiin. Ja tää käy kyllä noihin vihreisiinkin. Niin Eskadronin. Tää on kiva tämmönen löysä ja tässä on hyvä tää lukko. Sitten noihin vihreisiin päitsiin on Ekuitaren. Tää on kärkkäiseltä. Tämmönen naru. Sitten mulla on kaikkea vihreitä tosiaan niin kuin näette. Tää fleece-loimi. Tääkin on kärkkäiseltä. Tää on Eurohunterin. Ja tää on koko ajan 145 senttiä. Tää on aika paksu. Mä en oikeastaan käyttänyt tätä vielä kellekään, mutta se on semmosena vilttinä ollut itellä. Mä näytän tän satulan, kun tää on täällä. Eli tää on ihan yleissatula. Ostettu jostain, en muista mistä. Tällainen. Joku merkitön kai. Mutta tää on tosi kiva. Tässä on aika syvä tää istuin. Tää on tämmönen pehmeä ja tosi kiva. Sitten nämä jalustimet. Ja hihnat on ostettu kärkkäiseltä muistaakseni. Ihan tavalliset. Ja sitten tän romaanin mä sain Vellalta synttärilahjaksi. Se on Hööksistä. Sitten tässä on Viljarshopin Jacksonin ihana satulahuopa. Tää on tosi paksu ja tässä on kiva tää kanttaus. Sitten satulavöitä mulla on muutama. Tällainen EH:n joustoilla oleva ihan tavallinen vyö. Ja sitten ORM:ltä tällainen valkoinen kouluvyö kai tää on. Tässä lukee tosi huonosti toi merkki, mä en oikein tiedä edes minkä merkkinen tää on. Sitten huopia on kärkkäiseltä. EH:n satulahuopa. Punainen. Tää on muuten tosi kiva, mutta tää menee lyttyyn tosi helposti, niin se sitten, siitä tulee tosi ohut semmonen ärsyttävä. Sitten on itse tehty huopa. Tällainen tummansininen, jossa on aivan tosi kiva toi väri tässä. Sitten täällä on tällainen ruusukekoriste.
toi kääntyi tolleen tyhmästi, koska mä leikkasin siitä vahingossa saksilla. Sitten on toinen itse tehty huopa, punainen flatteri. Sitten täällä on tämmönen musta raita. Ja mua niin häiritsee, kun mulla loppui toi, mikäli nauha tuosta, niin tohon jää tämmönen vako. Mutta sen voi kyllä paikata siitä. Sitten on Ekuitaren musta huopa. Tää on jo tosi vanha, tää on ostettu monta vuotta sitten. Ja tää on jo aika nukkaantunut. Mutta tässä on kiva tää kultainen nauha tässä. Se on puuilosta. Sitten on ORM:ltä Eskadronin aivan ihanan värinen huopa. Ja tässä on tosi kiva tää kanttauskin. Tykkään, se on yksi lempihuovista. Sitten minulla tähän huopaan on samanväriset pintelit. Tällaiset. En oo kyllä näitä koskaan käyttänyt, koska kukaan ei tarvitse pinteleitä. Sitten mä ostin ne kuitenkin, kun ne oli alennuksissa. Tai ton huomaan mukana sai. Sitten on harrapakki. Tän harrapakin mä sain mummilta joululahjaksi. Niin mä en tiedä minkä merkkinen tää on tai että mistä tää on ostettu. Mutta täällä on kyllä harjoja joka lähtöön, niin kuin näette. Mä en tiedä, alkaa näitä ottamaan täältä pois, mutta kyllä ne näette tästä, eli pölyharja. Tuolla alla on sitten piikkisuka ja kumisuka ja jotakin letityskumppaneita kanssa. Hikiviila, aito harrasharja, tuolla jotakin pääharja, pölyharja alla. Sitten tässä on 2 tämmöistä tavallista. Sitten on tommonen hööksistä tommonen toinen aito harja. Sitten täällä on kampoja ja kaviokoukkuja kaikkia tuolla takana. Ja sitten pesusieni. Näin. Ja näitä on tosiaan käyttänyt esimerkiksi Jussia hoitaessa. Sitten täällä on tämmöinen seläkori, jossa on kaikkea pikkuselää. Eli Hortsen. Nämä on kuitenkin ostettu jostain Kajaanista. Nämä jännessuojat ja hivutusseitsemät. Ja sitten näihin mä oon ite koristellut tällaisia hevosenkenkiä ja sydämiä näihin molempiin. Sitten on ORM:ltä. Nämä oli jostain Alekorista. Maksoi jotain 6 €. Tällaiset tattinin hivutussuojat. Sitten täällä on suojaharja. Tää on niin kovaa, etten mä viitti harjata tällä mitään hevosta. Niin se on noille suojille. Sitten täällä on tämmöisiä rusetteja. Ja ihan mustia kumppareita kanssa. Täällä on kans pari otsapantaa. Tällainen vihreä, tämmönen pehmeä. Ja sitten mikä oli niissä EH-suitsissa alun perin. Niin tämä. Sitten täällä on tämmönen Hortsen korvahuppu. Näin, ja sitten 4 KPL itse tehtyjä pinteleitä. Ja joku random satulavyö vielä. Siinä oli sitten kaikki nämä mun kamat. Toivottavasti tästä ei nyt puuttunut mitään. Mutta jos puuttui, niin voin laittaa sitten vaikka kuvana videon perään. Mutta toivottavasti ei.